Ja oikein mukavaa iltaa kaikille sinne niin. Haloita halloo. Tervehdys. Finrus 2021 jatkuu tällä kertaa estradilla Resident Evil 2 2019 versio, eli remake. Hieman tässä väännettiin ja kiennettiin, mutta nyt ollaan valmiita aloittamaan nopeasti yhden lahjoituksen täältä Lukaisen ja muistutan, yes, että lahjoita.finrus.com kautta voitte osallistua viikonlopun tapahtumiin. Siellä on vielä viimeisenä tänään Sekiro Shadows Die Twice tulossa ja siinä voidaan päättää, mikä lopetus pelataan. Tällä hetkellä tilanne siinä on 36€ Immortal Severance lopulle ja Sura lopulle 35€, joten euron erosta vaan kyse, joten 2€:lla voidaan kääntää kelkka. Ai ai ai. Uff. Ja Ruojis on lahjoittanut 8€ kommentilla tasarahaan. Kyllä. Ja kiitän kaikkia lahjoittaneita tähän mennessä ja nyt lähdetään Raccoon Cityin. Yes. Tervetuloa. Tervetuloa kaikille. Pahoittelut tosiaan. Pienet tekniset ongelmat oli meillä tuossa noin, mutta ne pitäisi olla nyt korjattuna. Mä sanon, kun kello lähtee käyntiin, eli se on seuraavasta videosta, kun mä painan tästä skip-kutskene, eli NYT nyt. Ja tosiaan, lähdetään tsekkaa, että mitä meidän Leonille kuuluu tässä näin rakkonsitun maailmassa. Me tosiaan saavuttiin ensimmäistä päivää töihin tänne. Raccoon Cityn alueelle ja tultiin tankkaa autoa ja tajuttiin, että joo, täällä ei nyt kaikki ihan kunnossa. Ja. Ensimmäisestä työpäivästä kehkeytyikin sitten maailmanlopun työpäivä ihan täysin, että on ollut vähän zombit päässyt valloilleen täällä kaupungissa. Joo, kyllä. Minä olen muuten sitten Max Dash-niminen kaveri, ikis mua ei tuossa muistanut esitellä. Ai mutta kauheeta, me lähdettiin niin hirveellä kiireellä, aikataulu mennä. Tulin tässä Oulusta käymään tähän ikiksen runia vähän kommentoimaan, niin terve vaan kaikille. Yllätti minut aivan täysin. Tämä oli aivan meikäläiselle yllätys, että Max Dash saapui tosiaan kahtelemaan. Mun nimi on tosiaan ikis, hirveellä kiireellä lähdettiin käyntiin, niin jäi nämä. Mitähän nyt tapahtuu? Stikikiissejä. Perinteiset stikikiisit. Toivottavasti ne on siinä ja lähdetään jatkamaan hommaa. Tuossa äsken, kun tuolta huolta-asemalta lähdettiin pois, niin törmättiin Claire Redfieldin, joka on siis tämän pelin se toinen pelattava hahmo. Että molemmat sattumalta saapu samoihin aikoihin tuo huolta-asemalle ja siellä oli häsmäkkä päällä. Ja Clairen kanssa tänne kaupunkia kohti, kun karattiin, niin semmoinen tankkeriauto, jonka kuljettaja oli myöskin zombi purassu, niin se ajoi tätä poliisiautoa päijänä joutui sitten erilleen siinä, kun se myöskin räjähti se tankkeri. Ja tuossa muuten nähtiin ensimmäinen tämmöinen speedrun-kikka, mitä tässä tullaan useastikin näkemään tässä runia aikana, eli stairskatingista puhutaan. Mentiin portaita alas ja katkaistiin Leonin portaiden laskeutumista kautta nousuanimaatio sillä, että näpyteltiin vähän tähtäysnappia siinä. Ja tämäkin oli varmaan ihan tarkoituksenmukainen purenta. Meidän RNG on erittäin hyvä tähän alkuun. Tämä on lähtenyt hyvin käyntiin tämä homma. Mutta me voitaisiin siitä hypätä itse asiassa Max taas keskustelemaan tämän pelin vaikeustaso mekaniikasta ja miten se toimii tässä pelissä. Joo, eli tässä pelissä, tai Resident Evilissä on ollut muistaakseni Resident Evil 4 lähtien DA-rank-niminen systeemi, joka on siis Difficulty Adjustment Rank. Eli pelin vaikeustaso mukautuu sen mukaan, että mitä kaikkea sä siinä pelissä teet, miten paljon ammuskelet, mitä esineitä noukit mukaan. Mitä enemmän oikeastaan esineitä noukkii mukaan, niin sitä korkeampi se ränkki sitten on. Ja mitä enempi ammuskelee, niin pikkuhiljaa se ränkki sitten tippuu tai ottaa damagea tai muuten kokee tämmöisiä vähän epämiellyttäviä tuntemuksia pelin aikana. Niin se määräytyy niin kuin sen mukaan se DA-ränkki tässä ja pyritään siihen, eikö se lähde 4 000 liikenteeseen? Joo, se lähtee, mutta se muuttuu muistaakseni sitten, itse asiassa taitaa lähteä jopa 3 000, mutta se pomppaa sitten tuossa, kun päästään poliisiasemalle, niin 4 000, jos se nyt ihan väärässä on. Joo, ja sen DR-ränkin mukaan siis määräytyy se, että kuinka paljon damagea sinä teet zombeihin tai mörköihin, ja sitten kuinka paljon damagea ne tekee suhun. Periaatteessa niin kuin näin.
Ja se tähdätään siihen, että se olisi siellä 5 000 pinnassa. Nyt sulle muuten näy se SRT myös. Joo, tulee SRT näin. No ei se, ei se. Niin. Mennään ili. Olisiko se päälle, jos painaisi vaan start? Me joudutaan sitten kyllä alt-täbäämään, mutta tota niin, niin. Mennään ilman, Joo. Eli SRT on semmoinen apuohjelma, mikä tätä varten on runoamista varten kehitetty. Sen avulla näkee Leoni-heltit, Bossi-heltit sekä myöskin sen DA-rankin. Ja siihen tiettyyn DA-rankin, kun tähdätään, eli sinne 5-6 000 pintaan. No kunhan sinne tota noin, niin kolmanteen bossi olisi alle 7000 se DA-rankki, niin se olisi aika jees. Ja sitten mun pitää nähdä tosiaan ton toisen bossin heltit. Se pitää olla alle 50% se heltti, että sen saa ensimmäisellä syklellä alas. Mm. Eli nopeammin sen bossin. Niin. Sähän pystyt sen kyllä, sä reinasit äsken, niin se meni näppituntumalta. No joo, mutta tota, niin jos on mahdollista alttäpätä, jos sieltä tekniikkapuoli tietää sen, että onko se mahdollista alttäpätä ja laittaa OK laittaa päälle, niin ettei täällä systeemit hajoa sen takia. Siinä nähtiin ensimmäinen nimetty zombi nimeltään Make. Se on minun ja Ikiksen nimeämä. Make on meidän suuri sankari tällä Raccoonin maailmassa. Me ollaan nimetty se Makeksi ja Make on peli ensimmäinen bossi melkein. Se osaa pilata runeja, jos ei sitä osaa ampua. Tässä, jos olette kattonut ennen Resident Evil 2 remakein speedrunoja Leonilla nimenomaan, niin useat runaajat, niin kuin esimerkiksi minä, niin juostaan takaisin noin portaat alas, kun ollaan toi avain saatu, mutta tämä on se tavallaan pikkusen ehkä nopeampi kakkosreitti, ja tässä tuli taas speedrunaamiskikka, eli toi Marvin poliisi, kun meille soitteli radiolla, niin hänen puheensa saatiin äsken katkaistua sillä, että käveltiin tuohon portakkoon tai lattialle, mikä hajosi tosta ja tiputtiin alas, niin katkaistiin Marvinin lätinät siihen ja päästiin jatkamaan vähän nopeammin peliä. Nämä on yksi ja hitaimmista puzzleista ehkä tässä pelissä, nämä medaljonkin puzzlet, missä pitää käännellä näitä rinkuloita ja kuvia oikeisiin kohtiin. Ne on ihan täysin sattumavaraisessa järjestyksessä, eli se vaatii paitsi lihasmuistia, niin myöskin semmoista kuvamuistia spiirunaajalta, että ne saa todella nopeasti sitä käännettyä. Ja monet noita reenaa niin kuin tuhansia kertoja, että se alkaa menee jouhevasti. Ikiskin on niitä reenannut ihan. Joo. Paras mahdollinen, minkä sen voi saada, niin on kolmella pyöräytyksellä. Se on aika harvinainen saa sillä, mutta Joo, nyt skipataan, tai ei skipata, mutta poistetaan tästä nopeasti yksi esine meidän inventorista. Noin, ja heitetään tuo pistoli tuonne alakulumaan. Tosiaan mä en kerennyt oikein hiiren sensitivitiä tässä säätää, niin tää voi olla vähän säätämistä välillä ton inventoria vastaavien kanssa. Se on hituisen nopealla, mutta ei me ruveta nyt kikkailemaan sen kanssa tässä näin. Elikää ihmetelkö, jos mulla hiiri lähtee välillä. Aivan taivaan tuu, niin se johtuu vaan siitä, että senssi on vähän hurja välillä. Tässä kohtaa tuolla saattoi joku nähdä vilauksen tuolla oikeassa nurkassa. Oli se zombi, mikä tuli siitä ovesta silloin alussa, kun käytiin täällä. Jos huono tuuri käy, niin se saattaa olla tuossa oven takana heti, kun siitä menee. Ja sit sitä pitää joko väistää tai ampua paukauttaa. Tässä tosiaan zombit on aika kestäviä tässä pelissä. Kasuaalirunnissa niitä, kun ruvetaan ammuskelemaan, niin se saattaa ottaa 10 paukkua pistoolista, kun rupeaa sitä ammuskelemaan. Niin me yleensä ammutaan sitä vaan tasan kerran. Ja päänuppiin yritetään osua. Se vähän niin kuin ihmettelee se zombi siinä vähän aikaa, että mitä hänelle tapahtui. Sitten pääsee niitä ohita paljon helpommin. Sosku kirjoitti chattiin, että hyvä ikis. Kiitos. Sosku. Tässä seuraava zombi on herra Bagels nimeltään. Se on kanssa vähän random, se saattaa olla miten sattuu. Mä en ota nyt riskiä sen kanssa, vaikka se ei mua kattellutkaan, mutta ei oteta nyt riskiä sen suhteen. Yleensä jos nuo zombit ei kattele sua päin, niin sä yleensä pääset ruikahtamaan niiden ohi aika helposti, mutta sitten poistetaan taas seuraava esine tuosta noin. Me ei tarvita sitä enää, niin se voi heittää pois. Me yritetään pitää tämä inventori silleen, että se tärkeä esine, mitä pitää käyttää aika usein, niin se olisi ensimmäisessä slotissa. Yleensä ensimmäinen ja toinen slotti olisi vapaana mahdollisimman paljon niille itemeille, mitä me tarvitaan käyttää. Sitten taas stairskeitataan ja käytetään tuollaisia quick turneja, jotka toimii niin, että juoksunappia ja sivulle päin, kun painaa nopeassa järjestyksessä. Ja sulla oli taas se, kun sä... Onko mä disable this... Laitanko mä jees? Keyboard shortcut. No. Mä laitoin äsken no. Mutta se kysyy, että haluatko laittaa stikikit päälle. No, se kysyy sitä äsken, mutta ei se mitään. Meillä on nyt stikikit. Joo, se on ton quick turn, kun siinä shiftiä näpytellään, kun käännytään nopeasti, niin... Ja, joo, se vaikuttaa... Se myöskin triggeröi ton stikikin näköjään tällä koneella.
Joo, se pitäisi laittaa pois, mutta tota, niin, otetaan se tolleen, jos se valittaa. Tämä on Sticky Run, vaikka speedrunista puhutaan. Ja tuossa nähdään Licker-vihollinen, joka on semmoinen, no yksi ainoita semmoisia oikeasti manipuloitavia vihollisia tässä pelissä. Eli tuosta huoneesta äsken, kun lähettiin, mä en kerennyt sitä sanoa, niin tuota ikiskatto, katsoitko sä kattoa kohti vai lattia? Siinä ei oikeastaan tarvitse katsoa mihinkään. Okay. Sitä Lickeria pitää katsoa, muuta se tekee ihme juttuja. Joo, eli yleensä kun mennään huoneeseen, jossa Lickeri on, niin katsotaan joko kattoa tai lattiaa kohti, jolloin se Lickeri ei heti myöskään bongaa sua. Ne on vähän semmosia niin kuin katseleherkkiä. Herkkiä ne jotenkin, ne on koodattu niiden tekoäly semmoseksi. Mutta tuossa tota, tosiaan sitä ei siis tarvitse mutta kohta tehdä. Itse asiassa näette, niin joo, tuolta, tässä, tuolta joo, katosta tulee rymähtää alas toinen Lickeri, niin siihen joo. Me käytetään sitä kikkaa. Joo, toi stikikin saattaa tulla nyt muutaman kerran tässä runin aikana, mutta yritetään olla välttämättä siitä. Tässä mentiin tuohon ton kalterin reunaan tai tuohon viereen ja lähelle tuota pommia. Päästiin sillä vähän nopeammin tuosta menemään ja se pommin paineaalto ei silloin kun siinä seistään, niin tuota se ei vaikuta Leoniin niin, että se horjahtaisi. Nyt sitten katsotaan lattiaa, mennään Lickerin ohi. Saatiin se huijattua tolleen menemään vähän niin kuin väärään suuntaan ja päästiin se ohi. Tää on ihan täysin RNG-kohta. Joku noin zombit tulee pulaseen mua tai sitten ne ei puraudu. Nyt kävi tuuri. Tuohon on mennyt monta runia, koska sä et oikein voi vaikuttaa siihen ja ei sun kannata lähteä enää tikkaata ylöskään päin kiipeileen, koska se olisi taas sitten hidasta ja näin. Niin. Ja toi RNG näyttelee aika isoa osaa tässä koko runissa oikeastaan. Se on aika isossa osassa jo. Sitten isketään tosiaan nämä medaljongit tähän näin, että joo. Päästään pelin ensimmäisen bossin. Pitäisikö sun tässä kohtaa laittaa se SRT päälle? Voisi niin laittaa sen tuossa hississä jo. Joo, niin tota, saadaan niin. Bossiheltitkin näkyviin. Kello voisi laittaa vaikka paussille, jos sinä näyttää. Ei sinä kauaksi. No ei sinä näyttää. Ei sinä kauaksi. Toivon mukaan. Niin. No, katsotaanpas täältä näin. Ja start. Joo, siitä startti. Pieni hetki, kun se käynnistyy tuossa. Niin. Nyt pitäisi olla. Sen pitäisi olla. Return to game. No ei se halua nyt oikein toimia. Se vähän niinku näkyy siinä, mutta se lähti menemään. No niin. Esimittäin, me ruveta käynnistelemään peliä uudestaan. Joo. Mennään yli. Mennään yli sitten. Kannattaa kytkeä se Stikikissin pikanappeen Windows-esitykset pois, kun tulee ilmoitus ensi kerralla. Joo. Kyllä. Joo. Katsotaan, mitä mieltä Ikki92 on Cranberryn zombibiisistä? Se on aika hyvä biisi. Se on mun lempibändi. Kiitos kysymästä. Suosittelen kaikille. Seepis kysyy sitä. No niin, se on aika jees biisi kyllä. Tykkää. Minkälaisella insentiivillä lähdet laulamaan sen kertosäkeen tässä striimiä? Vii kauan. Rupes vähän jänskään. No katsotaan. Tässä sitten tota, peli on rajattu 120 fps nopeuteen ja siihen on syynsä. Eli ruudunpäivitysnopeuteen. Tämä puukko on sidottu siihen, että kuinka paljon FPS tämä peli puskee pihalle. Ja sillä voi tehdä oikeasti aivan älytöntä tuhoa, niin kuin näitte tuossa. Toi bossi tapettiin pelkästään sillä puukolla. Ja itse asiassa kaikki nuo, tätä kutsutaan G1-bossiksi. Kaikki nämä G-bossit tapetaan pääasiassa puukolla. Niin tota, ja se 120 FPS, niin se on tämän kategorian vaatima rajoitus myöskin. Että jos se olisi yhtä se isompi, niin nämä olisi. No mitä me testattiin tuossa, niin oliko se 11 puukoiskolla olisi toi äskenen bossikin kaatunut. Semmoisella 250 frameillä tai parin sadan frameillä ehkä. Suurin piirtein semmoista. Ja nuo puukot on myöskin tässä pelissä tuhoutuvia, eli yhdellä puukolla ei pärjää, vaan niitä pitää keräillä tästä matkan varrelta aina uusia, että saadaan taas seuraava bossia sillä slicealtua menemään. Kyllä. Me tosiaan skipataan aika paljon tästä. Tää olisi kuin elokuvaa kahtille, jos rupeisi katsoa niitä kaikkia videoita, mutta me ei nyt katsota niitä, niin. Seepiställä kirjoittaa, että en tiedä onko väärä henkilö, mutta Intissä samannäköinen mies lauleskeli ja soitti kitaralle ja oli kyllä hyvän kuulonen. Se Cranberries. Onko nää Intissä soittanut? En oo kyllä tainnut Intissä vissiin kyllä ehkä. Keurulla mä oon kyllä ollut näitä tässä Keurun miehen oltiin sitten todennäköisesti, mutta nyt en kyllä muista sitä tapahtuneen. Vai muistanko? Vai muistatko? Et vaan tunnusta. Tuossa nähtiin
semmoinen hahmo, joka on aika lyhyt eloisa tässä remakeissä nyt ainakin. Häntä ei enää ole. Joo, hänen päänsä murskaantui tuossa välivideossa. Vilkö sen nimi oli? Ben. Ben, niin oli, joo. Rip Ben. Ben, Benin muisto. Häntä näimme noin 2 sekuntia ehkä tässä pelin aikana. Tosiaan, se voi olla sen toisen bossin kanssa vähän ongelma, että mä en näe sitä sen helttiä, että meidän pitää nyt vähän tehdä ekstra damakea siihen sitten, mutta mennään sillä. Ja jos ei se mene ensimmäisellä yrityksellä, niin sitten se ei mene, mutta katsotaan sitä sitten, kun päästään sinne asti, mitenkä sen kanssa käy. Ja tässä kohta tulee sitten taas yksi RNG-elementti. Tänne tulee semmosia ihmisen parhaita ystäviä, eli viruksen saastuttamia koiruleita tänne meitä ja yrittävät halailla kovasti, niin niiden väistely on välillä vähän tuurissa, että miten siinä käy. Niitä on hyvin hankala manipuloida silleen sulavasti, että mihin ne hyppii ja näin, kun ei koskaan voi katsoa selkänsä taakse, että mistä kohtaa se hyppää tällä kertaa se doge. Joo, ne on vähän osaa olla nämä ekat koirat, mitä tässä tulee, niin nämä on aika isoja, joo. Nämä ei oikeastaan ole random, että nämä on ihan normisettiä, mutta siinä on pari seuraavaa koiraa. Lähinnä se kohta tuleva koira, niin jos se tulee sun perässä sitä ovesta, niin se on aika todennäköistä, että se näykkäsee sua. Kaikista huonoin on, jos se koira hyppää sun niskaan, niin se puree sua sitten sua niskaan, ja siinä kestää tosi kauan, että se animaatio menee ohiten. Niin se on tämä koira, mikä tulee vastaan. Jos tää lähtee nyt seuraamaan sua tuosta ovesta pihalle, niin se osaa olla vähän huono juttu. Silloin se on aika todennäköistä, että se on, ei sitä nyt kiinnostanut vissiin hirveästi, eikä tuotakaan. Katsotaan, tässä voi vielä tulla. Hyvä tuuri kävi. Joo. Todella hyvä tuuri kävi. Ei nyt kiinnostanut tällä kertaa. Se oli erittäin hyvä. Kaikki menee ekalla, kun ikis vetää, Jape kirjoitti chattiin. Hyvä Jape. Ei kun siis kiitos Jape. Hyvä Jape myös. Molempia. Niin. Otetaan tästä tosiaan tämmönen sulake, että me saadaan se ovi auki, mikä oli siinä pelin alussa, kun tultiin käymään. Niin. Tässä on yksi pelin ainakin meikäläisestä. No, pitää olla aika hyvä osuja. Tuota zombia pitää osua tolleen tuolta ton toisen takaa. Ja se on aika haastava välillä, jos se päättää, että se tekee jonkun nopean liikkeen tai vastaavaan. Ja tossa kohtaa otettiin tarkoituksella tommonen hyökkäys vastaan tuolta zombilta ja iskettiin siihen se puukko, kun se ovi oli siinä nousemassa, se olisi muutenkin tullut meitä kohti. Niin me oltaisiin voitu joko ampua sitä, mikä on hitaampaa, tai sitten ottaa toi hyökkäys vastaan ja iske siihen puukkoon. Ja se puukko oli muutenkin huonossa kunnossa, koska sillä oltiin sitä ensimmäistä bossia piesty, niin se oli sama uhrata tuohon. Ja meillä ei riitä tavaratila oikein kunnolla inventoriossa, jos me jätetään se sinne, niin sit me ollaan vähän pulassa sen takia, se pitää heittää pois joka tapauksessa. Onko tässä glitsejä paljon? Eipä oikeasta. Ei tässä oikeastaan, lähinnä manipulointia ja ei ole mitään, ei mennä out of bounds missään kohtaa tai ei muuta. Se on lähinnä manipulointia. Saadaan vähän hahmot liikkuu nopeammin ja zombeja saadaan vähän härnättyä tietyillä jutuilla, niin niitä ei sitten kiinnosta ehkä meikäläiset niin paljon. Tuosta otettiin tuommoinen maailmaa isompi hammasratas matkaan ja sitä käytetään sitten myöhemmin yhteen kevyen pusleen tässä. Kyllä. Mä yritän nyt vähän välttää shiftiä, että mä painan sitä 5 kertaa putkeen, niin se ei tulisi. Se ehkä ei häiritse meitä sen enempää. Tässä tulee aika vaikea dodge. Tää pitää ajoittaa aika hyvin, että tonne pääsee. Sieltä tuli Anna ja Pentti, jotka oli ryskäämässä täällä. En mä tiedä, mitkä notti ne veto oikeesti, kun mä äsken vaan päästäni heitä. Oi, siitä tulee. Joo, sinne tuli osuma. Se mutta tästä taas voidaan olla silleen tyytyväisiä tästä purennasta, että se DA-rank, mistä aiemmin puhuttiin, niin se taas kiittää jonkun verran tosta ainakin. Jep. Mun takana on zombi, se voi olla vähän uhka tässä, mutta ei sitä näköjään kiinnostanut. Joo, tää ei oo mikään ongelma sinänsä. Aika nyt vähän, tietenkin siinä menee se noin 4-5 sekuntia, kun zombi purasee sua. Niin. Mut niin kuin sanoin silloin alkuun, niin mä en kerennyt senssiä hirveästi säätämään, niin mulla on hiiri on vähän ituisen nopeella siihen, mihin mä oon. Oi pers. Sä taas. Se ei, siellä on SRT, kato. Kato, SRT näkyy siellä vähän. Ei se halua tulla siihen. Joo, nyt se lähti pois. Se ei halua tulla siihen näkyviin, mutta ei se mitään. Noniin. Ja tässä tulee meidän kaikkien janoisten sankari Cary Grantin tuolta helikopterin takaa, tai siis Mr. X.
sitä tolleen, se oli noinkin todella uhkaavan näköinen ilmestys, mutta tota, se on hyvin helppo tuossa väistää. Eli tietyn välimatkan päähän, kun hänestä pysähtyy ja kattelee olkapäähän tai vähän se ohi, niin se sitten lähtee tuommoiseen lyöntiin, niin sä voit vaan juosta suoraan niin kuin periaatteessa sen nyrkin ohi. Heti kun se rupeaa lyömään sua, niin sä voit mennä sen ohi suoraan siitä, että sit se ei suhu osu sillä. Ja tuossa seuraavasta ovesta kun mennään, niin ikis kattoo muistaakseni kattoa kohti, koska siellä on likkeri taas odottamassa. Eli just semmonen, mitä nyt halutaan manipuloida sitä likkeriä, että se ei meitä näe. Joo, me vähän kikkaillaan sen. Katsotaan ylös, ammutaan siihen laukaus, että se despawnaa, kun mennään tuonne seuraavassa huoneessa käymään. Joo, sen pitäisi lähteä nyt meneen tästä. Jos huono tuuri käy, niin sit se jää tuonne ihmettelemään, mutta se on tosi harvinaista, että se tulee tuota noin enää tässä vastaan. Tuota haettiin tommonen tunkin varsi ja sieltä tulee taas Mr. X ja tämäkin dosketaan tälleen hienosti. Sillä on hitaat nyrkit, niin siitä on helppo päästä ohi. Siitä on helppo joo mennä tuosta. Mennäänkö sä ottaa muuten First Aid Spray sieltä peniluota vai? Mä varmaan otan sen herbin siitä, jos mä selviän. Okei. Okay, mä otan vähän riskiä tässä nyt. Ja tässä manipuloidaan nyt tuolla viereisessä huoneessa olevia zombeja. Ammutaan tuohon lattiaan tolleen. Ne zombit kuuli sen laukauksen ja ihmettelee, että mitäs tämä tämmönen on. Minun talossani ammuskellaan täällä ja lähtevät katsomaan, että kuka siellä oikein ampuu. Eli vähäksi aikaa distraktattiin ne pois tästä tämän tunkin ympäriltä, niin saadaan täällä nämä kirjahyllyt liikutettua melkein kaikessa raossa. Se on vähän huonosti. Joo, tämä halusi purasta meitä. Tämä voi olla itse erittäin huono homma. Ai. Mene. Ei mitään häti. Mun pitää vähän nyt... Ota se hervi sitä. Mä otan jo sen hervin. Tuo oli todella huonoa tuuria taas, se ei lähtenyt kauemmaksi. Tää ampua toi zombi vaan, mikä tulee tosta vasemmalta, koska mä oon dangerille, niin se saattaa napata mua muuten. Joo, hyvä. Sitten äkkiä ovesta. Näin. Saatiin siitä vähän hiiliä. Tossa menee muutama sekuntia, jos tommosen herbi ottaa ja vetää sen naamaan. Olisiko viitisen sekuntia? Joo, ei se ajallisesti tässä kohtaa vaikuta hirveästi. Niin se ei ole mikään semmoinen katastrofi, jos semmoisen joutuu ottamaan, mutta täydellisessä runissahan me ei mitään hiiliesineitä tarvittaisi. Kyllä. Tarkoituksella pitää katsoa, että jännityksessä tuli chatissa täällä. No tottahan toki tässä pitää vähän katsoa. Eihän tämä nyt, jos tämä olisi vaan semmoinen, että läpi juoksu, niin eihän siinä mitään. Vähän pitää katsoa jännittää tässä. Tuonne sitten laitettiin hammasrataas ja korjataan tuo kello, poliisaseman kello sillä. Niin. Koska siis pitäähän poliisaseman kello toimia ilman muuta. Ilman sitä ei pärjää poliisasema. Ei vaan, me tarvitaan tämä kellotorni puottaa meille tuommoisen toisen palikan, mikä me tarvitaan, että me saadaan se Benin ovi auki. Siellä Benin huoneessa tai siellä vankisellissä. Tuossa pysäytettiin vähäksi aikaa toi... Että toi zombi ei olisi huomannut, mutta se oli niin huonossa paikassa, että sitä piti ampua. Tämäkin oli tosi huonossa paikassa, sitäkin piti ampua. Mr. X mistelee tuolla parhaillaan meidän takana. No, tässä tulee nyt semmoinen vaikea dodge, mikä ei välttämättä onnistu, eli tästäkin saatetaan ottaa bite. Onnistu, hyvä. Se meni ihan jees. Se näyttää helpolta, että siitä pitää vain juosta suoraan, mutta siinä pitää samalla ottaa semmoinen hyvin pieni sivuaskel oikealle, että se zombi vähän niin kuin hyökkää meidän ohi, kun me sitä juostaan. Mä otan itse asiassa varmaan tämän herbin tästä. Joo, ihan pitäisi hyvä. Ehkä olla fine sitten, kun mä otan sen. Hyvä ajatus. Joo. Nyt ei toivon mukaan oteta enää yhtään hittiä tämän runin aikana, se olisi siinä sitten. Dokit, olisi seuraava. Nyt tulee sitten tämmönen Red Hallway-tyylinen kauhujen käytävä tässä. Jos tämä on suht tyhjä... Ai. Se meni muuten puukko, toikin voi olla aika huono. Käytitkö tahalle vai vahingossa? No niin. Ai. Nyt tehdään silleen, että me otetaan kyllä loadista varmaan niin. Meinakkaan. Ihan pakko melkein ottaa. Joo. Se... Nyt kun tämä maratonitilanteessa kun ollaan, niin otettiin pientä takapakkia, että päästään haittaa, vähän ehkä, vähän ehkä mukavammin. Meillä on ollut niin huono RNG näiden kanssa, että. Joo, toi on siis toi käytävä voi olla ihan täysin tyhjä, tai sit siinä voi olla 3 vai 4. Toi oli tosi huono että siinä oli noin monta kyllä tiellä. Yleensä siinä ei ihan noin montaa kaveria oo. Ja ne kaikki kääntyi vielä
Usein on silleen, että ne katsoo sitä seinää tai silleen, että sä päästään aika helposti siitä. Mutta. Borsti kysyy, että onko tuohon joku syy, miksi klikkaa tähtäntä päälle puolen sekunnin ajaksi. Ja silloin kun portaita mennään, niin silloin sitä ainakin klikataan. Joo, ja. Että se kanseloi sen portaiden kävelyanimaatio. Ja niin. Sitten näissä quick turneissa se kääntyy niin. Vähän nopeammin niitä. Joo. Niin kun käännytään oikealle tai vasemmalle nopeasti, niin. Kokeillaanpa uudestaan. Kyllä on vihasella päällä no, kaverit tällä kertaa. Tekevät tommosia ihme zumba-askelia. Oi joo. Nyt päästiin ihan ok. Pari laukasta joutu. Joo, ei se mitään. Pari kolme laukasta. Ravinaisen vihasella päällä kyllä. Ne tietää, että nyt on tämmönen vähän jännempi tilanne, kun pitää olla niinku yleisö edessä enemmänkin. Niin. Ei yhtään koira. Ei tässä ei ole jo yhtä, mutta katoppas tuosta. Siellä tässä on tosi huono tuuri, jos tämän punaisen auton jälkeen hyppää koira. Tuosta voi joskus tulla koira tuosta heti saman tien purasta suoneen. Ja tämän tilanteen jälkeen noita koiria ei sitten koko pelissä näykkää. Ei niitä tai hirveämmin olla jo, ei. No niin, eli se meni todella paljon paremmin kuin kyllä. Tuota, ennen loadia. Sitten me käydään laittamaan tähän, että saadaan tämä Benin selli auki, niin. Oi, tää iiri on vähän, mutta ei mitään. Noi. Ne haistaa tilanteen, kun aivot raksuttaa. Se on juurikin näin. Kyllä. Noin. Sitten käydään hakemassa sitä peliltä tosiaan semmonen ton parkkihallin kortti, että me päästään pois sieltä parkkihallista. Eski päätti taas. Joo. Että tässä jostain syystä, kun ottaa ton nauhurin, niin siinä on semmonen, useinkin sattuu semmonen bugi, että se sitä ei pysty Eskillä jostain syystä kanseloimaan. Joo, ei toiminut Eski nyt jo. Tuossa tehtiin sit semmonen kikka äsken, että kun tuolta vastaan olisi noiden zombien lisäksi kävellyt myöskin tämä Mr. X, joka tuossa äsken animaatiossa saatiin hetkellisesti sitä pois. Sitä ei oikein näkynyt varmaan siinä hirveästi se Mr. X, mutta se tosiaan oli tulossa sieltä nurkan takaa. Joo. Siinä tehtiin semmoinen kikka, että nakattiin flashbangi, jonka jälkeen alettiin ottaa zombilta jälleen baittia, mutta se flashbangi kerkesi räjähtää, niin se zombi myöskin päästi irti. Niin päästiin koko sen selliosaston läpi silloin juoksemaan ihan kaikessa rauhassa. Ja se Mr. X myöskin oli siellä sokeutunut siitä flashbangista. Kyllä, eli päästiin periaatteessa kaikki ohitettuna yhdellä flashbangilla. Ja tässä mennään nyt ton panssaroidun auton oikealta puolelta, koska jostain syystä silloin tämä Ada Wong, joka meitä nyt seuraa, tämä nainen vakoja, niin ottaa juoksuaskeleita tuossa ja juoksee vähän nopeammin tuonne tarkastelemaan tuota romahtaneen tien kuntoa, tai mikä lirrempassa oleva tie onkaan. Joo, se on mennyt vähän heikkoon kuntoon, siitä ei mennä. Toi Ada Wong on tosiaan, se on yksi varmaan pelisarjan suosituimmista hahmoista. Jostain kumman syystä. En tiedä oikein, onko se punainen mekko vai mikä se on, mutta niin, en tiedä. Se on Ada ihan jes. Ada on ihan jes. Me nähtiin Kendo hetken aikaa. Kendo on tämän asekaupan omistaja. Sillä on aika lyhyt rooli kanssa tässä. Sitä ei hirveästi tässä näy tuo enempää. Paitsi siinä DLC:ssä sitten. Ai niin, sillä on oma DLC, totta. Sekin pitäisi muuten pelata. Mä en ole sitä pelannut nimittäin. Mutta joo, Robert Kendo, legendaarinen hahmo myöskin Resident Evilissä. Sillä on klassikko Resident Evil 2, niin hänellä on oma modinsakin ja se on aivan loista. Se on ihan hauska kyllä. Se on ihan loista. Loistavaa settiä. Tosiaan siitä SRT:stä, mistä puhuttiin aikaisemmin, mikä nyt ei mulla jonkun takia näy tuossa näytöllä, niin siitä näkee myös sun tavaraluettelon pystyt katsoa ja sitten näet oikeastaan kaiken mahdollisimman tiedon. Ja nyt tällä hetkellä mä esimerkiksi tiedän sitä DA-skorea, mikä meillä tällä hetkellä se on. Muuta kuin voin arvailla vaan, että se on aika pieni, koska meitä on purastu niin paljon. Niin se auttaa tosiaan myös sitä, että sä pystyt vähän arvioimaan, että. Mä veikkaan, että se on vähän alle 6 000 se DA tällä hetkellä. Ja sä oot ampunut myöskin aika paljon ohi, niin. Joo, se on. 5 700 ehkä. Jotain voi olla vähän vähemmänkin. Veikkaan itse asiassa lähempää kuule 5 000 tasaa. Se on sen verran huono, meitä on niin monta kertaa purastu tässä, että suopi nähdä. Niin joo, mutta kun loadaa, niin silloinkinhan se muuten laskee se DA. Se korjaa sen vaan siihen edelliseen vissiin, mikä siinä on ollut. Mutta mä kerran G3-osassa kuolin ja mulla oli silloin jotain päälle 7 000 DA, niin sitten kun otti sen kontenue siitä tai sen loadin, niin se putosi
16. Joo joo. Antaa taas peliin vähän siimaa sitten. Tässä nähdään pelin helpoin bossi. Elikkä tämmönen iso... Mikäli alligaattori vai krokotiili vai... No en mä tiedä, kun on tommonen mutantti, ei se varmaan kutikaa. Niin tota pitää väistää ensin vasemmalle, sitten oikealle, sitten vasemmalle. Ja sitten kun tästä hypätään alas, niin se purasee tommoseen kaasuputkeen. Ja sitten nappi ohjaa ja menoksi. Näin. Se oli sen lemmikin loppu. Joo, sitä ei. Älkää koskaan huuhtoko niitä kultakaloja viemäriin, kun saattaa tapahtua tämmösiä asioita. Kyllä. Sitten otellaan Aidaa, joka tuleekin tuolta ylhäältä yhtäkkiä ja päättääkin, että no, tulepa nyt sitten kuitenkin, että lähdetään eteenpäin. Leon, up here. What the hell was... Monesti on miettinyt noita korkokenkiä, että ei välttämättä ehkä ihan se paras mahdollinen ratkaisu tämmöiseen tehtävään, mutta... Can't say I didn't warn you. Ehkä nekin jotenkin tappavat aseet tarvittaessa. Joo, ehkä niistä on jotain hyötyä sitten kuitenkin. Tässä on vain tämmöinen odotteluhetki oikeastaan, että päästään hissillä alas. Onko meille tullut mitään lahjoituksia tai muita terveisiä sinne, Jave? Täällä on Tela Jänis lahjoittanut 6 euroa Sekiron lopetuksen päätökseen. Siellä tosiaan tällä hetkellä Immortal Severance johtaa edelleen. Menkää osoitteeseen lahjoita.pinroot.com, jos haluatte vaikuttaa tähän tilanteeseen. Onko Max täällä joku mielipide tästä lopusta? Sä oot Sekiroa pelannut läpi. Mä oon Sekiron pelannut jo läpi, mutta mä en nyt muista oikeasti. Se loppu oli mulle niin silkkaa semmoista punaista usvaa, koska mä raivosin sille pelille, niin mä en muista niistä lopuista mitään, että mikä mulla oli se, minkä mä itse tein, mutta... Mut muistaakseni se Immortal Severance on ihan jännä loppu ainakin. Ja tässä meillä vaihtui muuten pelihahmo näin niin kuin yhtäkkiä, eli tuossa välianimaatiossa Leonia ammuttiin ja Aida paikkasi Leonin tuonne ja jätti makoilemaan paskaseen viemäriin ilman mitään antibiootteja tai muuta sterilisaatiota. Siellä se makoilee, joo. Siellä se makoilee luurinreikä olkapäässä ja sitten Aida lähti nyt sit vaan Annette Birkinin perään. Elikkä William Birkin on tämän pelin se tavallaan pääpahis. Se on se, joka on tämän zombiviruksen keksinyt ja se on myöskin se G-bossi tässä. Elikkä se, mikä se ensimmäisen kerran viestiin jo sillä puukolla. Ja Annette Birkin on sitten hänen vaimonsa ja hänen vaimonsa yrittää saada viimeistä G-virus tämmöistä ampulia haltuunsa, että hänen miehensä ja hänen työnsä ei menisi ihan täysin hukkaan. Ja Annette äsken tosiaan Leonia ampui, koska Leon tyrkäs Aidan pois luodin tieltä. Ja nyt Aida lähti sitten se Annetten perään tässä. Joo, Leon vähän keräilee itteensä siinä. Tuon zombin pystyy tosiaan skippaan silleen, että menee vähän sitä lähelle tuohon ja sitten vaihtaakin suuntaan, niin se ei sitten päätä jonkun takia käydä sun kimppuun se zombi. Se on kans vähän random. Välillä se saattaa tulla tuonne oikealle puolelle. Ei oikein tiedä, että mistä se johtuu, mutta se välillä saattaa tehdä sitä. Ja sit sitä pitää oikeastaan ampua, että siitä pääsee. Näytäpä nyt se X sieltä sitten. Joo, tuolta tulee Mr. X. Mä näytän sitä kohta vähän paremmin, jos mä kerkeen. Oi. No siellä se meni kuitenkin tuolla oikealla vasemmalla. Elikkä aiemmin kun Aida ajoi sen päälle semmoisella poliisin panssaroidulla pakulla, se ei sinne kuollutkaan, vaikka se betoniseinästä läpi iskettiin sille ja taisi syttyä palaamankin vielä kaiken lisäksi. Ai. Mutta tuolta se käveli vaan sitten. Joo, kyllä se meidän perässä nyt yrittää, mutta ei se tuolta enempää jonkun takia vaivaudu tulemaan tässä kohtaa sitten. Sitten mennään hakemaan tuolta, täällä on tämmönen, mikä tämä nyt on, polttouunin tyylinen mesta, niin käydään hakemassa, sinne on jätetty meille semmonen turvakoodiranneke, millä me päästään noista ovista jatkossa eteenpäin, niin meidän pitää napata se täältä, mutta kuinka sitten käykään? Annette Birkin lukitsi meidät tänne ja nyt ammuskellaan kaikki luodit pois pyssystä, koska niitä ei enää tarvii ja saadaan näillä ohilaukauksilla jälleen sitä DA-ränkkiä vähän parannettua meidän eduksi, eli sitä skorea vähennettyä. Ja nyt pitää tällä, mikäli vakoja vehe onkaan, niin tällä tämmösiä juttuja aukoo täältä, tämmösiä releitä, ja niitä aukomalla ja räjäyttämällä sit
saadaan tämä polttouuni suuluukku auki ja päästään pakoon täältä. Eli tää oli näinkin tappavaansa. Hurjan tappava. Ja se mikä tuolta käytiin hakemassa tuolta uunin perukuolta oli siis semmonen level 1 wristband, semmonen avain, jota tuota käytetään sitten myöhemmin tuolla laboratoriossa ovien aukomiseen. Mutta nyt se vaan sattui tuolta löytymään. Nämä on aina niin näin loogisia. Nämä. Meillä kävi hyvä tuuri, että niin. Me löydettiin se sieltä. Nyt Leon sieltä heräilee hirveässä krapulassa. Repii siteet saman tien irti. Eikö on ne vielä siellä haulissa? On siinä vähän joo. Tämä on itse asiassa meikäläisen favorite outfit, kun tässä voi valita tosiaan sen kostumen, millä pelaa. Niin meikäläinen käyttää tätä aina, niin nyt on niinkö kotoinen olo, kun on se kostume, millä pelaa. Mulla on se Noir-asuitteella aina semmoinen etsivä sliipatussa tukassa, mutta se on maksullinen meininki. Aivan. Hattua nostetaan ikikselle täältä. Kiitos. Mäkin nostaisin, jos olisi hattu päässä. Mutta. Miten se DRNK hyödyttää, kun se laskee? Joo, tuossa runin alussa todettiin, että se siis on difficulty adjustment rank, joka mitä korkeampi se score on, niin sitä vaikeampia viholliset on. Sitä enemmän ne tekee sun damagea ja sitä vähemmin sä teet damagea niihin. Periaatteessa niin kuin se on se DRNKin tarkoitus. Ja näillä niin kuin, kun sitä yritetään laskea sitä rankkia, eli vähän niin kuin tahallaan perseillään tässä välillä, eli otetaan sitä baittia chompilta sekä myöskin ammuskellaan niitä ammuksia, niin sillä manipuloidaan sitä taas, että se olisi mahdollisimman alhainen se score. Ilman, että kuitenkaan tapahtuu mitään katastrofaalista, minkä takia sitä runi voisi mennä pieleen. Joo, että oikeastaan jos katselen noita maailman kärkilistan runeja, niin ne ottaa sen yhden hitin. Sä saat vähän itse valita. Nykyään ne käyttää vähän semmoista erikoista strättiä siinä, missä oltiin siellä. Ennen kuin sanot, niin nyt nähdään ensimmäistä kertaa tämmönen G-adult-vihollinen tässä, jotka on pelin varmaan ärsyttävimpiä vihollisia. Ja syy siihen selviää myöhemmin myös. Kyllä ne on aika innoittavia. Mutta tosiaan niin siellä kohtaa, missä vankilasta paettiin ja heitettiin sen valon, niin siinä kohtaa pystyy, jos se valo heittää vähän eri kohdassa oikeaan aikaan, niin pystyy ottamaan sen yhden purenna. Ja ne ei vissiin runi aikana. No itse asiassa tällä hetkellä se maailman kärkirunaaja Mondo Mantra, niin se ottaa myös Likkeriltä, siellä labrassa lopussa ottaa myös osuman. Ja silti saa maailman ennätyksen, eli hattua pitää nostaa. Otatko sä ne ammukset? Kyllä mä otan jo. Tässä laitetaan tuo silta siis nousemaan ja sillä aikaa kun se nousee, niin me ei hävitä yhtään aikaa sillä, että me käydään tästä pöydältä nappaamassa yksi paketillinen luote ja matkaa ja keretään tähän sillalle just kun se on sopivasti tuota laskeutu. Näin. Jopa piti ehkä vähän odottaa. Jes, meidän kutitilanne ei ole mikään paras mahdollinen. Meillä on tosiaan mennyt vähän ekstraa, niin katsotaan miten tuolla menee tuolla alhaalla. Mun pitää ampua yhdeltä zombilta jalka, ettei se seuraa mua veteen. Niin se on vähän helpompi se kohta sitten takaisin tullessa. Tässä kohtaa ennen jotkut runajat otti sen purena, eli ne, tässä on semmoinen portti, mikä pitää avata, niin sitä pitää odotella taas sitä porttia. Siinä kohtaa osa tosiaan otti sen purasun. Mutta se on huono homma siinä mielessä, koska sitten nämä molemmat zombit on täällä näin. Tässä vedessä ja sun pitää ampua niitä tai väistellä tai mitä tahansa. Niin kun tänne tullaan takaspäin siis. Kyllä me tullaan kohta takaisin. Ja tässä nyt tehdään semmonen tosiaan, että ammuttiin tuolta jalka poikki. Ja sitten kun sillä on jalka poikki, niin vaikka se tuonne jääkin eloon ja sätkimään, niin se ei ole enää sitten olemassa, kun tullaan takaisin. Eli se despawnaa sen takia. Lähtee menee. Me ei tiedetä oikeastaan miksi, mutta tuossa just juteltiin ennen runia, niin varmaan sen takia, että se kömpii jalattomana tuonne veteen ja sitten jää sille tielle. Varmaan tommonen G-adulttisen käy sitten syömisen tai jotain. Joo, mä en. Nytkin tässä kohtaa, jos se SRT toimisi tosiaan ja mä näkisin sen DA-scoren, niin mä voisin katsoa, että kannattaako mun ottaa noin kudit vai onko se niin korkea. Mulla on aika vähän niitä kutää, niin mä ajattelin, että nyt voitaisiin ottaa kuitenkin safe stratillä ja ei oteta riskejä. Niitä on vaan 5 ja mulla menee tuolla alhaalla aika paljon niitä kutäjä, niin ei oteta mitään riskiä sen kanssa ja otetaan tosta noin kudit. Tuolta haettiin muuten nyt ensimmäinen tuommoinen shakkinappula plugi, jota tarvitaan yhden oven aukaisuun tässä sitten myöhemmin. Niitä on yhteensä hetkinen 4 kappaletta, mitä haetaan. Ja 3. 3. Joo. Niin oliko onko 3 sitten siellä paikallaan? Joo, sä saat yhden sieltä sitten kato lisää. Niin. Eikö niin olikin? Joo, aivan, joo. Tuossa oltaisiin voitu ampua tuota zombia ja meipä nyt Leo. Ei meinaa. Niin, oltaisiin voitu ampua tätä zombia ja mennä sen vasemmalta puolelta tuosta ylös. Se on hieman ehkä nopeampi, mutta haluttiin ehkä säästää ammuksia tuossa. Niin. Joo, vähän varmaan päälle, niin
Se joskus välillä tekee mulle toi zombi, jos vaikka mä ammun sitä, niin silti kun mä nousen sitä ylös, niin se saattaa napata jalasta kiinni. Se on tosi hidasta sitten. Ja nyt tullaan pelin ehkä kaikista vahviten RNG:hen nojaavaan ja runeja todella paljon killanneeseen kohtaukseen. Tai kohta tullaan, kun palataan tänne takaisin. Me käydään mutka tuolla ihan perällä hakemassa taas pari niitä shakkinappuloita. Ja sitten kun tullaan takaisin, niin sitten on semmonen todella vahvasti RNG-vetoinen kohtaus edessä. Eli täällä on taas näitä G-adultteja. Mä nyt en ole näistä ihan varma, että mistä nämä on lähtöisin, mutta mulla on jotenkin semmoinen kuva, että nämä olisi niinku rottia, jotka on mutatoitunut tommoisiksi. En ole ihan varma. En välttämättä halua tietää, mistä ne on ilmestynyt ja mitä niille on käynyt. Mutta niin ei ole kovin kivoja jo. Niin. Ja tosiaan takaisin tullessa se RNG on tosi isossa osassa tässä runnissa, koska oliko niillä noilla kahdella tommosella G-adultilla, onko se kolme eri paikkaa, mihin ne vois spawnata? Se on oikeastaan ihan random, mihin ne spawnaa tuossa alueella. Oho, mitähän mä nyt teen? Mutta niistä kaikista meille silleen anteliaan olisi se, että ei olisi yhtäkään tuossa niinku tiellä kun juostaan. Siellä on yksi semmonen, mikä on aina samassa paikassa. Mutta kaksi muuta, niin ne voi olla niin kuin pois meidän tieltä ja silmistä ja ajatuksista kohta, mutta katsotaan miten meille käy. Joo, siinä on muutama hyvä patterni, missä ne voisi olla, mutta jos siinä on ihan lähellä yksin pääsee ohi, kun ampuu sitä, ja sitten jos se on kaukana. Ja me toivotaan, että ne rupeisi, sillä on semmoinen yksi isku, että se rupeaa sylkemään semmosia vähän niin kuin pieniä versioita noista, semmosia pieniä uivia örvelöitä, me kutsutaan niitä vauvoiksi, niin me toivotaan, että ne... Katsotaan, aika huonolta näyttää, mutta katsotaan, jos se rupeaa sylkeä niitä vauvoja. Niin... Toivotaan, että se rupeaa tekemään. Se ei tee sitä, eli me pitää ottaa loudista. Okay. Koska me tarvitaan tätä puukkoa jatkaan. Kyllä, joo, puukkoa ei sovi tuossa menettää, niin meillä kävi taas huono tuuri. Jep. Mutta nyt kun otetaan loudista, niin se alkaa ihan ennen tuota kohtausta. Joo, ne voi olla ihan eri paikoissakin nyt. No se on tossa samassa, mutta katsotaan mitä se tekee nyt. Mut joo, täällä kysytään, että onko tää sub 5 tuntia runi. Ja tää on sub tunti. Kyllä tää on sub tunti, joo. Noin, nyt se on sylkehit vauvoja, niin päästään tästä ohi näin helposti. Noin mentiin. Meillä on ollut tosi huono RNG tässä runin aikana. Se haittaa. Ei se mitään. Tässä tulee sit se, mikä on aina samassa kohtaa. Se aina pomppaa tuolta vedestä ja se väistetään näin. Mennään tähän ylös. Tää on varmaan helpoin tapa väistää se. Joo. Toinen tapa on, että ammuskelee sitä silmiin, jos on ylimääräistä. Tai silmään tuo, mikä olkapäässä sillä on, jos on ylimääräisiä ammuksia vaan. Mutta toi on se, mitä minäkin käytän. Yes. Tässä on se vihreä liivinen kaveri, niin sen pitäisi olla tuolla kauempana, mutta jos huono tuuri käy, niin se on tässä lähellä ja sitten pitää miettiä, että mitä me tehdään, mutta ei se ollut tässä. Täällä Seepis kävi, että kirjoitti se chatti, että kävin katsomaan noita Spirran aikoja, niin aika tiukka yhden sekunnin ero ykkösellä ja kakkosella ja suomalainen toisena. Joo, siellä Seven Ray D on kakkosena tällä hetkellä. Piti pitkään maailmanennätystä hallussaan, mutta sitten se Mondomandra meni justiinsa yhdellä sekunnilla sen ohi, että se on aika veristä ja tuommoista tiukkaa se kilpailu. Se on pienestä kiinni tässä. On. Siellä on munkin aika, tunti 4 sekuntia löytyy sieltä 180 jotakin, että kyllä siellä listoilla ollaan. No niin. En ihan niin hyvä kuin Ikis. Ikis vetää alle 54 minuuttia tämän, niin Joo. Mulla, nyt on vähän, mä en ole vielä alle tuntiin päässyt. Tässä on vähän, nyt tämä ei tule, meidän varmaan alle tunti, mutta katsotaan mitä tämä meille antaa nyt. Ei ole ollut ihan tosiaan kyllä. Meillä on vähän tämmöistä teknistä pientä. Tämä on nyt se ongelma bossi tosiaan meille tämän, kun meillä ei sitä SRT:tä näy tässä tällä hetkellä. Joo. Niin tämä pitää nyt vetää vähän niin kuin summan mutikassa arviolta. Eli tässä bossissa on semmoinen juttu, että jos sitä vahingoittaa... No okei, okay, se tapahtuu siis se bossitaistelu semmoisella areenalla, missä on semmoinen kontti, mikä... Mitä sä teet? Mitähän mä teen? Jäit vaan siitä seisoo. Kuuntelin vaan. Niin, semmoinen kontti, joka heilautetaan nosturin avulla aluksi pois siitä areenalta, ja sitten se heilautetaan takaisin. Ja... No okei, mä palaan siihen kohta, mutta tuossa äsken vahingoitettiin bossia. Se on tuolla katolla periaatteessa. Nakattiin tuo granaatti tuohon maahan niin, että se otti vähän vahinkoa, jolloin saatiin skipattua tuossa semmoinen kohtaus, missä se iskee sillä kourallaan tuolta katon läpi ja yrittää osua meihin. Se kohtaus skipatti ja se hyppäsi suoraan tuonne oven taakse ja aukasi sen meille. Ja nyt tullaan sitten sinne areenalle, missä on se kontti, mitä sillä nosturilla heilutellaan.
niin tämmönen normaali pelaaja, mikä eka kertaa tää pelaa, niin tappaa tämän bossin luultavasti silleen, niin kuin minäkin tein, että mä kaksi kertaa tuolla kontilasta heilautin. Mutta speedrunajat tekee homman silleen, että ne ottaa taas sen kuuluisen puukon kouraan, vahingoittaa sitä bossia niin, että sillä on alle 50% HP:tä jäljellä, eli vaikka 49,9%. Ja sitten kun näin on tapahtunut, niin se bossi isketään se kontti tulemaan takaisin tuolta, houkutellaan se bossi siihen kontin eteen, ja sitten se yksi osuma sitä kontista riittää. Eli periaatteessa se kontti tekee sen 50% damagea tuohon bossiin. Mä luulen, että toi riittäisi. Katsotaan. Tää on nyt tosiaan vähän arpapeliä, kun meillä sitä SRT:tä on tässä näkyvissä. Noin, houkuteltiin se tonne ja se kontti tulee sieltä ja katsotaan mitä tapahtuu. Kerkiäkö? Katsotaan, tiukkaa. Ai ai ai! Kerkäs just. Se oli vähän tiukille, mutta ei mitään. Ja riitti jopa hipaaritkin. Riitti hipaaritkin. No niin, se meni just eikä melkein. Toi on siis, joo, se nyt oli aivan arpapeli, että kuoleeko, mutta on tätä tullut pelattua. Niin. Mutta se oikeasti kannattaa katsoa sitä SRT:ltä, että se on varmasti alle 50, koska jos se oli 50% se HP, niin se ei putoa tosta noin. Sitten se nousee uudestaan ylös ja joutuu vetämään uudestaan samalla lailla. Niin. Meillä kävi vähän tuuri tossa. Mutta ei se mitään, homma jatkuu. Joo, ikissä tosiaan siellä 53-58 tuolla listalla tällä hetkellä. Eikö se ole toiseksi paras suomalainen? Joo. Kyllä. Joo, kyllä. Tällä, joo. Elikkä se entinen maailmanmestari, nykyinen kakkonen, Seven Ray Dion, on siellä ainoastaan suomalaisista kovempana. Että ja siinä on vielä paljon time, se ei vie varmaan 30 sekuntia pysty ottamaan siitä ihan kevyesti on, pois. Kun menee vaan putkeen kaikkien ränkeet ja muut. Kyllä. Nyt sitten tähän pelin vaikein skippi. Katsotaan. Tämäkin on RNG, yllätys, joo. Yllätys. Elikkä, kato, toimi. Tuosta noin, etuilti, ei annettu naisen mennä ovesta, joo, ensin, vaan mentiin itse ensin, niin saatiin tuosta muutama sekunti skipattua sitten. Joo, tuossa on chance, että Eida tosiaan jää vähän tuonne taaksepäin. Ja nyt minun pitää ampua kyllä ihan urakalla näitä kutajaa pois. Mulla pitää olla tietty määrä näitä kutajia tässä kohtaa. Joo, muuten on inventorissa liikaa tavaraa. Jep. Tuosta saatiin nyt Eidalta se wristbandi. Eida jäi tuonne metroon vähän köllöttelemään vähäksi aikaa. Sillä se jalka kipeinä, niin se antoi se wristbandi, joka toimii meillä avaimena näihin alkupään oviin täällä laboratoriossa. Tällä nyt tulee siis sinne pahuuden pesään Umbrella laboratorio, josta se virus lähti liikenteeseen ja jossa se on kehitetty. Että kyllä, mä laitan vähän grafiikkaa paremmalle. Tosiaan mä laitoin sillä siihen G2-bossiin sitä pienemmälle, että tosiaan ne freimit pysyy varmasti 120, enkä yhtään ihmettele, että näillä koneilla ne pysyykin aika hyvin, mutta ei oteta mitään riskiä, koska jokainen frame sitten laskee sitä damagen määrää. Kuinka paljon ikis reenaa tätä peliä, tuli kysymys, että päivittäin, viikoittain, eikö sä melkeinpä joka päivä pelaa jonkun verran ainakin? Kyllä mä melkein joka päivä, on tullut striimattua aika paljon nyt tällä hetkellä tätä. Mulla on 400 tuntia, ei nyt hirveästi, mutta kuitenkin, että silleen on sitä nyt tullut pelattua kuitenkin. Joo. En ole ihan ekaa kertaa, vaikka ehkä saattaa välillä tässä runnissa eikä siltä näyttää. Mutta niin. Tuossa äsken liipastiin yksi kuti tuohon oveen, saatoitte huomata, niin se oli sen takia, että täällä seuraavassa huoneessa vastassa oleva zombi niin saatiin kiinnostumaan siitä, että mikä se tähän oveen nyt osuikaan, niin se ei ole tässä. Joo, meidän tiellä nyt sitten. Ja tuolta saatiin level 2 toi wristband-avain. Ja tämä on se zombi just, josta puhuttiin. Siitä pääsee nyt sitten tolleen kivasti juoksee suoraan aika, ohi. Toi on aika tarkka vielä, että jos sä oot liian vasemmalla, liian oikealla, niin se pyörähtää ympäri semmosen piruitin ja nappaa sut ja purasee sua ja kaataa vielä sut maahan. Eli siinä menee sitä aikaa ihan hirveesti. Jep. Mutta se meni ihan jee. Tuolla on täällä perin. Pelin viimeisessä osuudessa aika lailla oikeastaan, eli nämä labrat. Jep. Labrat, ja meidän pitää saada niitä, kun meillä on tosiaan nyt se level 2 vasta tämä rannekoru, millä saa näitä auki, niin meidän pitää saada sitten vähän nostettua sitä leveliä tekemällä eri juttuja. Niin. Täällä kysytään, että millä nimellä IKIS striimaa, pelaako muita speedruneja kuin tätä peliä, niin IKIS 92. Joo, IKIS 92 löytyy Twitchistä, niin sieltä ei muuta kuin kanavaa seurantaa. Joo. Ehdottomasti, ja tuossa se lukeekin tuossa meidän kuvan alapuolella näköjään tuossa striimissä. Ei muuta kuin tervetuloa seurailemaan. Voi olla, että pelailen tätä vielä jonkun aikaa, mutta mä oon nyt aika paljon tässä kesälomalla tätä jauhanut, niin voi olla, että rentoudun jonkun muun pelin parissa myös ehkä jossain vaiheessa. Jep. Mä vähän veikkaan ja ehkä jopa tiedän, että mikä se tulee olemaan se joku muu peli. Se tulee olemaan... Sanonko? Enkö kerro? Okay. Nyt yllätystä vielä. Eikö sä halua, että sun My Little Pony runit tulee vielä kansantietoisesti? Ai, no niin.
No niin, siinä meni. Tässä puzzlessa, kun laitetaan nämä koodit tänne, niin ne näpytellään ulkomuistista speedrunaajien toimesta. Normaalisti ne löytyy tuolta erilaisista esineistä ja lappusista noi koodit, mitä tuohon pitää laittaa. Mutta ne on aina samat, niin ne on helppo muistaa. Ja nyt otettiin tämmönen sylinteri tuosta, mikä käydään täyttämässä semmoisella tuota... Tämä on vähän sekava. Mikä se solution se nyt onkaan? Tämä on vähän sekava, mitä tässä pitää tehdä, mutta... Tässä muistetaan värit RGB, RGB, eli red, kyllä, green, blue, red, green, blue, niin saadaan tämä oikealla tavalla täytettyä. Ja tämä on tällä Leonilla aina kans sama järjestys, niin siinä ei ole mitään hämminkiä, mutta sitten Clairella... Silti mä oon onnistunut muutaman runin tähän kuitenkin, niin, tähän pusleen. Niin onkin, joo, vahingossa painanut väärää niin lappia. Sitten mitä täällä korjataan, sitten se on siinä, kun ei niin tiedä enää, miten korjataan sen. Mutta Clairella on sitten eri järjestys hänen skenaariossa, ja taitaa olla muuten Leonin B:ssä ja Clairen B:ssä kanssa erit järjestys. Vissi joo. Nämä on peli yksi innoittavimpia vihollisia, sun pitää aika tarkkaan osua näihin palluroihin. Ja jos et osu, niin... Vine vihollisia. Ja noi tappaa sitten yköisestä, että jos se osuu suhun, niin sun on pakko käyttää siihen sitten puukko. Ja tässä tapauksessa se ei ole sallittua, koska meillä ei niitä puukkoja ole, kun se tietty määrä, ja me tarvitaan ne kaikki siihen seuraavaan bossiin. Niin. Tässä tulee taas flikkereitä, joten katse maahan ja kumarretaan niille vähän kunnioittavasti ja mennään ohi. Kohta olisi luvassa sitten tuota pelin mun mielestä ainakin intensiivisin ja hikoiluttavin kohtaus. Ihan täysin. Se on inhottava meistä. Kerro vaan toki siitä tässä. Joo, se on tuota, kun mennään tuonne takaisin tuohon äskeiseen käytävään, mistä nyt näihin portaisiin aiemmin tultiin. Niin tuota, siinä on ne kaksi likkeriä siellä vastassa. Niin meidän pitää päästä koko käytävän päähän ja iskeä tuo laite, mikä me haettiin, niin tuonne seinään ja saada virrat päälle. Ai, nyt on paha. Nyt on kyllä paha tulla. Tuossa manipuloitiin likkerit silleen, että saatiin toinen niistä näköjään kattoon hyppäämään. Tää on vähän huono, joo. Joo, nyt jouduttiin heittämään toi flashbangin vaan todella aikaisessa vaiheessa sen takia, kun noi jumpit oli tuossa vastassa. Tässä pitää nyt vähän soveltaa, mutta katsotaan. Mulla on kikkakutonen tähän ehkä. Sieltä pöytien takaa just näin. Hyvä. Tää ei oo hyvä kyllä. Ai. Mä teen näin, mä kokeilen riskillä mennä ilman valoa tästä näin. Tää voi olla tosi riski, mutta... Tämä on... Ai. Siinä, no niin. Tää on nyt kyllä... Näyttää kyllä erittäin huonolta meidän kohdalta. Nyt kusahti kyllä tosi pahasti. Tää on aina. Siis tämä on mulle varsinkin. Tää on mahdollisimman huono RNG, mikä tuohon voi saada. Ja siis mä vihaan tota koko takaisituloa tuolta yläkerrasta juurikin sen takia, että... Tässä menee nyt sit tovi, mutta... Se kusahtaa todella useasti tuo. Mut hei, meillä on aika nyt 50 minuuttia, niin meillä on hyvinkin aikaa G3 tässä vielä päästä. Kyllä, myö keretään. Ja siitä ohi siis. Ja Tyranttiin. Kyllä. Joo, toi on hankala, jos ne jumpit on tosiaan tossa, koska tossa on tavoitteena, että sä heität tai ammut sinne, tässä pitää ampua kattoon tosiaan, että ne likkerit menee kattoon sitä luotia, että mikä tämä nyt olikaan, mikä tänne iskeytyi. Ja sitten kun heittää sen flashbangin, niin ne putoo sieltä alas silleen vähän, melkein jopa hidastetusti. Ja sitten ne vähän aikaa sätkii maassa, niin silloin kerkee viedä ton laitteen tonne seinään tämä signal, mikä tää oli. Signal modulator, joo, niin sen kerkee viedä sinne seinään ja saada ne virrat päälle. Ja sitten sä kerkeet ehkä jopa siinä vielä juosta takaisinpäin ja mennä tuonne jääkaappihuoneeseen. Katsotaan, onko ne zombit siinä taas. Se on nimittäin tosi huono, jos ne on siinä uudestaan. Niin. No nyt se on vähän kauempana, että tässä ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Ai. Ei vieläkään mennyt ylös. Tää voi olla ongelmaton kanssa, mutta katsotaan. Toinen jäi tonne vielä pötköttelemään. Se hyppää mun niskaan kyllä uudestaan, mutta... Ai. Sitten otetaan hitti siitä esiin. Tässä ei voi tehdä oikein mitään ton kanssa nyt. Jaha, sitten kikis. Pysyppäs. Ei! Älä! No. Aha. Mitä tapahtuu? No niin. Ei mitään hätää.
No niin, homma jatkuu. No niin, ei muuta kuin siitä. Juoksi, juoksi. Joo, joo. Toi... Ai. Tää on nyt vähän kriittinen, mutta katsotaan. Pääseekö? Oi, pääsee. Nyt ollaan vähän ainakin turvassa, mutta... No, me ollaan dangerille, että tää on tosi huono homma. Kyllä. Ei oo hiilejä täällä huoneessa. Ei oo, ei. Toi on oikeesti... Toi saattaa näyttää siltä, että ikis lähtee tuonne huoneeseen ihan vaan takki auki ja silleen, jep, miten sattuu juoksentelemaan, mutta kyllä se on aika pitkälle mietitty, että kun sen ampuu sen laukaksi ja nakkaa sen flashin, niin sen jälkeen se oikeastaan herraa haltuu. Ei se niinku, pelaaja ei voi sen enempää vaikuttaa, joo, siihen, että mitä se tuolla laukaus sinne kattoo ja sitten pitää toivoa, että ne molemmat likkerit on siellä katossa, mutta tää on nyt vähän, niin mä teen silleen, että mulla on herppi siellä ylhäällä, katsotaan, tääkin on ihan... Että miten tästä kokeillaan, katsotaan. Toi zombi ei oo kyllä nyt. Mene, ei! Se oli siinä, no niin. Tää on kyllä mahdollisimman huono RNG, mitä tässä voi nyt olla meillä. Ne zombi ei mennyt edes valoon, ne yleensä on noin kaukana. Mikä meidän estimeitti on? Näyttääkö se siltä, että... 54 minsa tulee täyteen ihan just. Menee kyllä tiukille. Sun pitää vaan juosta kovempaa, eihän se ole sen kummempi. Ei siinä auta muu, ei. Se on se spiirrunnaamisen salaisuus, että pitää vaan juosta kovempaa. Se pääsee, se pääsee. Tässä ei paljon resetoida, ei. Ei se mitään. Kokeillaan kerta vielä, että jos ne zombit ei tulisi noin lähelle ja sitten se menisi sinne kattoon, niin näkisi, että miten se tulee niin tapahtuu, kun se tapahtuu kunnolla. Tuosta ja... Nyt menee niin, että heilahtaa. Kyllä. Otetaan se tuohon noin, se on parempi siinä. Noniin. Guard mode päälle nopea. Joo, IDD-kude. Aiku, oiskin mahdollista tässä kohtaa, niin helpottaisi hirviästi, mutta ei me ruveta huijaamaan. Tässä on vähän hankala huijatakin, kun ei tässä oikein mitään huijata. No niin, kokeillaanpas. Nyt kaikki laittaa Bless RNG sinne chattiin. Niin... Bless RNG, no niin. Näyttää vähän paremmalta. Näyttää tosi hyvältä. Pääsee... No nyt ne meni sinne kattoon. Molemmat. Näin se pitää tapahtua, mutta... Likkerit nyt halus selkeästi niinku kurittaa mua ihan urakalla tässä. Mut joo. Sen takia mä en hirveästi tätä peliä juotu tosiaan, koska nämä likkerit on mulle jotakin ihan siis hirvittävä. Se hyppäs hyvin. Joo, se meni ihan nappiin, mutta noin se pitäisi mennä, mutta se on noitte, siis noin likkerit on tuhonnut no suurimman osan varmaan runeista. Tai sitten se seuraava bossi, mikä tulee. Niin. Mutta me ei luovuteta. Täällä chatissa kuule blessattiin RNGtä ihan täysin. Kiitos kaikille. Heti kun te blessasitte, niin se meni heti yköiselle. Kiitos. Kiitos. Ja nyt blessatkaa vaan, että RNG toimii myös takastulessa. Oi ei. Joo, tää on ollut vähän tämmönen nyt, ei niin Strömsössä mennyt runi tähän mennessä, mutta yritetään nyt vetää loppuun asti. Mm. Ja hei, se on aina kun maratonissa käy vetämässä, niin menee joku vihko. Niin, se mikään ei mene putkeen. Hyvä, nyt ei ollut zombit kanssa vastassa. Ja ne jäi tuohon vähän ehkä likkerien tielle jopa. Joo, erittäin hyvä. Mahtava. Se oli just näin. Tämä meni puhtaasti. Todella puhtaasti. Hyvä. Se on tosi, siis siinä on just pari mahdollisuutta takaisin tullessa, että just jos siinä on lähellä zombi, niin se purasee sua todennäköisesti. Ja kattokaa, heitä oikeasti jätkät siellä chatissa ja jätkättäret, niin saitte tätä RNG nyt. Joo, ei ollut yhtäkään vineä tuossa edessä, niin siinä voi olla kaksikin ihan nimittäin. Joo. Kiitos siitä. Nyt sitten tunkastetaan tuo jäädytetty litku tonne, tai viilennetty litku tonne tuota... Se tappaa tosiaan ne... Dispenserit. Aivit sieltä ja... Jakelimeen. Joo, täällä nyt romahti nämä vainit. Nehän kaikki ei kuollu, vaan tuota... Joo, ne nousee kohta, mutta sen aikaa ne pysyy matalana, että ne päästään hakemaan täältä. Tää olisi muuten saaroksissa, että me saataisiin tätä täältä tätä level 5. Level 3. Joo. Kolmosen wristbandia. Ja nyt meidän selän takana, kun kuului toi ääni, niin siellä kukas muu kuin Mr. X hyppäsi äsken ikkunasta läpi ja tuli taas. Mutta me ei sitä välitetä, vaan me vaan juostaan. Ja tää on kanssa sitten inhottava tämä Aivi. Se on nyt vähän heikosti siinä, mutta... Hyvä. Noin se saatiin siitä pois. Mahtava. Se oli just vähän niinku pahimmoilleen, kun se oli kylki meihin päin
jos se on kylkitä selkä meihin päin, niin meidän on hyvin vaikea saada siihen osumaan tuommoiseen pussukkaan, mikä saa sen flinchaamaan. Joo, noihin pitää osua tuommoisiin keltaisiin pieniin niin sanottuihin pussukoihin, että se pysähtyy vähäksi aikaa, että sitä pääsee ohite. Muuten se tosiaan tappaa sitten ykösellä, jos sä et osu siihen, tai sitten sun pitää käyttää siihen puukko tai valo, niin se ei ole taas hyvä meille, koska me tarvitaan niitä. Täällä muistutettiin, että kato, kun meni heti ekalla hienosti se likkeri kohta. Juka. Se oli kato, niin, ykösellä. Se meni jo. Ykösellä. Se oikeasti menikin. Ai, ai, ai. Tämä on kyllä ollut aikamoinen seikkailu tähän mennessä. Mm. Ei mennyt praktiserunit muuten näin hyvin. Tai siis näin huonosti. No, sovitaan sitten niin. Täällä on kohta tunti täynnä nimittäin. Sulla menee pikkusen ehkä yli tää. Se voi mennä muutaman minuutin, mutta Javelin huutaa sitten, että no niin, stop. Peli poikki. Heti, ulos. Heti kun on pakko. Joo. Saman tien mononkuvaa. Tää on nyt vähän muutenkin, kun meni siinä. Tää on niinku ollut kaikilla tapaa niinku alusta lähtien, kun meillä oli vähän sitä teknistä ongelmaa. Tässä piti peli asentaa uudelleen ja kaikkeen. Käynnistellä koneita ja niin edespäin, joo. Niin. Ei nyt oikein niin lähtenyt. Tai saatiin peli käyntiin, niin kaatui koko peli saman tien ensimmäisen ruutuun. Mutta ei koki chatti niin, että yrityksestä ainakin 100 pistettä ikikselle ihan ehdottomasti. Kyllä tässä on kuule paineen alla yritetty kovasti. Tämä ei ole niin helppoa tälleen. Niin, varsinkaan tämä seuraava kohta. Joo, nyt tulee G3-taistelu, joka on ollut todella pitkään ikikselle aika isokin runin tappaja, ja tätä on reenattu. Tätä on nyt reenattu. Jos tämä menee ykösellä silleen nopeasti, niin tämä on hieno hetki. Mutta katsotaan, tämä on meikäläisille hankali homma. Katsotaan. Tosiaan tämä on tämmönen perusluonnollinen mölli. Hyvä ne. Putos kaikki. Silmän reidessä ja olkapäässä ja selässä, niin sehän on niinku... Se on niinku anoppi. Tuijottelee joka suuntaan ja pahasti. Hittoko enää nyt SRT:stä? Ei enää yhtään HP:tä, pitää vaan arvella, että se putoo. Tuossa tehdään tuommoinen kikka, kun vaihdetaan puukkoa, niin... kato! Sehän meni helvetin hyvin. Se meni ihan jees. Anteeksi kirosana, mutta siis oikeasti meni todella hyvin. Se ei päässyt repimään seinästä semmoista paneelia. Joo, toi on nopein mahdollinen, miten sen voi saada. Se on tosi vaikea. Voi kokeilla kotona siellä, jos haluaa. Niin joo. Mulla on mennyt varmaan 20 tuntia treenata silleen, että se menisi tolleen noin. Kyllä. Ja mä jännitin sitä eniten tässä runin aikana varmaan bossia. Joo. Se oli kaikista... Ei ne likkerit ei tunnu missään, koska se on, niin kuin, sä et voi sille mitään, jos ne RNG päättää. Mm. Mutta sitten lähdetään vikaan bossiin. Joo. Nyt ollaan niin kuin ihan kalkkiviivoilla, kyllä, että peli on läpi. Että. Mutta mitähän mä nyt olin sanomassa? Niin tuossa toi puukonvaihtokikka on siis semmonen tuossa, että sen puukon ei anneta hajota, koska silloin siinä tapahtuu se animaatio, että Leon katsoo sitä puukkoa, että kato, se meni rikki, vaan se pitää vaihtaa ennen kuin se hajoaa, eli mahdollisimman vähin se käyttää ensin. Ja sitten kun inventorissa käy vaihtamassa sen puukon, niin vaihtaa ensin se puukon käyttöön ja sen jälkeen vaihtaa pistoolin käyttöön, tai ottaa sen pois käytöstä tai laittaa käyttöön, eikö se näin ole? Tällöin me saadaan se puukko nopeammin sitten, että se on meillä ekuipattuna. Siinäkään ei tule erillistä animaatiota, että se ottaa sen puukon. Näin. Kyllä, se saman tien jatkaa siitä, mihin se edellinen puukko jäi. Sitten tosiaan, jos se puukko menee rikki, niin Leon jää ihmettelemään sitä rikkinäistä puukkoa vähän aikaa, että no, mitäs tässä nyt tälle kävi, että siinä kestää. Se pitää aina oikeaan aikaan vaihtaa sitten se puukko, että just ennen kuin se menee rikki. Niin. Pitääkö ottaa tästä mutta puukkoa matkaa? Ei tarvitse kyllä toi kestää. Eikö se viisaan puukko pitää olla? Ei tarvitse tuo kestää. 400 riittää. 300 on joskus testannut. Ah, okei. Okay. No niin sitten. Sillä mennään. Nyt mennään vaan loppuun asti. Täysillä. 9 minuuttia aikaa. Jave laittoi äsken tuolta tuommoisen self-destructin päälle, että striimi katkia, jos ei tuossa ajassa päästä. Nyt on kiire päästä kotiin. Tässä on tosi random manipulointi, mutta näitä aiveja voi tulla alhaalla manipuloida. Mä kokeilen, saanko mä ne. Näyttää aika hyvältä tuo eka osalta ainakin. Joo, katsotaan menikö se tokakin. Tuohon mä en kyllä luo tippaa. Mut joo, sit ei oo mitään muuta kuin yksi Mr. X ja vika bossi on siinä sitten. Joo. Tässä on samanlainen dotke kuin aikaisemminkin Mr. X:n kanssa, eli... Tähän näin, ja sitten katellaan sitä vähän aikaa. Ja... Sitten ohi vaan. Se on silleen ennalta arvottava tää.
Mister. Se oli muuten tässä vaiheessa menettänyt lakkinsa. Oliko hattu lähtenyt? Hattu oli lähtenyt, joo. Se tuli ehkä siitä, kun se yliajettiin autolla, niin se saa osattanut siinä kohtaa jo lähteä lakki. Mahdollista, joo. Sitten laitetaan. Otetaan tuosta paristot kouraa. Tehdäänpä semmoinen juttu, että mä discardaan ton puukon, niin meillä on vähän tilaa enemmän. Mä yleensä otan tuota herbiä, mutta nyt otetaan vähän varman päälle tää fightti. Niin. Sitten viimeinen taistelu. Viimeinen taistelu, joo. Tämä Mr. X, mikä meillä oli, niin se otti paidan pois päältään ja sytty lyökkäin. Ja tässä on nyt semmonen, että se pitää 3 kertaa saada flinchaamaan tolleen. Elikkä puukalla hakataan sitä. Ja sit kun se on flinchannut, niin sitten sitä vaan halaillaan tässä loppuaika. Elikkä pysytään tuossa kainalossa. Ja mielellään siinä kainalossa, mikä ei ole liekeissä. Joo, ei liekeissä ole vaan kainaloa. Tässä pysytään ja tässä aiheuttaa oman hankaluutensa sitten se, että tuota taivaalta tipahtelee noita betonilohkareita. Niin ei se, että ne tipahtaa, koska niiden alle harvemmin jää. Mutta tuota, se, että tämä Mr. X saattaa jossain, tai siis Tyrantti, tämä on nytten Tyrantti nimellä paiskattu tässä kohtaa, niin se saattaa jossain vaiheessa päättää, että minäpäs huitasen tuota kiveä tuossa Leonin sijasta, ja sitten kun se huitasee, niin sitten me otetaan damagea. Ja esimerkiksi tuossa maailman ennätysrunissa, niin siitä otti vahinkoa siitä, niin se ei nyt päästä mua oikein tuohon, mutta hyvä. Ei se mitään. Ja tämä on hankala, jos se menee tolleen nurkkaan. Siihen on tosi vaikea päästä siihen. Kyllä. Ja tämä näyttää helpommalta, mitä tämä on. Mä koko ajan ihan aika tarkka kohdassa, mitä on. No niin. Nyt sitten väistettiin sitä noin, että juostiin vähän eteenpäin. Ja kun se teki tuon reachaava lyönnin, niin sitten muuta kuin juostaan maaliin. Ja otettiin taaksepäin ja otettiin sinkolaatikosta, ammuttiin sitä singolla ja räjäytettiin sitä puolet pois tältä planeetalta. Ja sitten viimeiset zombit tuosta noin. Ja aika tulee sitten, kun vaihtuu animaatioksi. Tulee juna. Aika. Ja juna kulkee. Ja hei, tässä vaiheessa semmoinen huomio myös, että tämä oli Ikikselle ensimmäinen maratonruni ikinä. Niin, siinäkin mielessä nyt lähti yhdenlaiset tuota. Kyllä. Elämässä pitää tehdä aina semmoisia uusia asioita ja kokeilla kaikkea uutta siistiä juttua, jos siihen tarpeeksi rohkeutta. Niin. Ja kaikista vastoinkäymistä huolimatta puskettiin läpi. Kaikista koneiden uudelleenkäymistämisestä lähti. Katsotaan vielä loppuaika. Loppuaika 57. No, alle tunti. Kuitenkin. Nopeet vielä kiitokset. Kiitos D-Techille. Thank you D-Tech. Kiitos Seven Ray Day. Kiitos Max Stash. Kiitos kaikille. Thank you Resident Evil Speedrun Community. Kiitos kaikille. Se on sillä selvä. Kiitoksia oikein paljon. Ja täällä tosiaan sen verran haluan mainita, että 250 ihmistä kannusti sinua, joten kiitos kaikille kannustuksesta. Jännät paikat oli, voi sanoa, että jännitti aika pirusti. Sykkeet oli aika korkealla. Ja ennen kuin lähdetään tauolle, niin jälleen kerran muistutan lahjota.finruns.com-sivulle. Sieltä niin ohjeet lukasette ja osallistutte vielä viimeiseen pottiin. Ja kyllähän tuohon 2 000 olisi nyt kiva päästä. Kyllä, siihen päästä. Ennen tapahtuman loppua. Kyllä te pystytte siihen. Let's go! Kyllä. Seuraavaksi Voddov Mindsummer-kaarista palautuneena piti ottaa yksi välipäivä ja tulee pelaamaan Plague of Shadowsin Shovel Knightista. Elikkä pysykää kanavalla, älkääkä karatko yhtään minnekään.